No joo, jos mä esittelisin ihteni tähän alkuun ensin, että mä oon Petteri Taalas ja ympäristöministeriön johtavia virkamiehiä. Sen takia tänne on tultukin nyt tänne paikalle. Ja näytetään ihmisille sitä, että miten sitä on silloin 2020-luvulla eletty. 2030-luvullahan me saatiin sitten tämä lopullisesti pois, että saatiin ihmiset kaupunkeihin ja sille oikealle raiteelle, mihin pitää. Mutta lähdetään tämä tuurinkin tekemään tästä, että minkälaista se on. Mutta ensin täytyy sanoa sitten vielä se, että tämä voi järkyttää niin kuin monia ihmisiä, että nyt kannattaa niin kuin poistua sitten että kanavalta, että tämä on niin rankkaa matskua, että joo. Mutta lähdetään nyt siihen matkaan. No joo, alussa täytyy olla, että tässä keulilla on tämmöinen menopeli, mikä on ollut polttomoottoritoiminen. Ja tämmöisellä on sitten päryytelty mennä tuolla pitkin metsiä ja voi kuvitella vaan mikä saastutusmäärä tommosellakin saadaan. Että on tehty kalareissuja, mitä ei tehty aikaa kaikkea, niin se on ollut varmaan aivan järkyttävä se määrä. Määrä voi vaan kuvitella ja toi on jo pysäyttävä elementti heti tässä pihassa. Mutta joo, mennäänpäs eteenpäin sitten. Täällähän on tämmöisiä tulisijoja, että täällä pidetään tämmöistä ihan hupitulta on pietty illalla ja kaikkea. No ehkä tässä nyt joku ehkä pieni synnintunnustus voidaan antaa tosta, että on aurinkokennolla toimivia. Ja tännehän tulee muutenkin auringolla sähköt on tullut tähän mökkiin. Mutta tää on niinku kanssa ollut järkyttävä hetki, kun ihmiset on tämmöisiä moottorisahoja ollut. Että näillä on niinku puita sitten sahailtu. Että on se ollut niinku nähnyt ihmisistä, että miten se on niinku tuntunut pahalle, mutta joo, jatkamme matkaa. Mennään itse tänne tupaan ja tässä me nähdäänkin jo heti, että järkytys. Että kyllähän tää hiljaiseksi vetää, niin että siihen aikaan on ollut metsästys sallittua kaikissa muodoissa. Valoja on ollut tämmöisillä batterisysteemeillä, kaikenlaisia reppuja, että on ollut, mutta ehkä jos joku on niin kuin järkyttänyt ihmisiä, se ei ole hän. Hän on hologrammikoira, että joskus silloin 2020-30-luvulla vielä sai olla oikeita koiria, mutta hän on hologrammi, hän ei ole lainkaan aito, että hän on tommonen tekoälyjyllää päässä erittäin fiksu. Ja ei saastuta luontoa hänkään, että ei tarvitse koiran ruukia, ei mitään. Että on maailma mennyt parempaan suuntaan. Joo, ja sitten se on järkyttävää ollut tää tulisija. Miettikää, tämmöisillä on lämmitetty tätä mökkiä. Tonne vaan puuta. Että tää on niinku mieletön maailma. Kahvia on keitelty muuten tämmöisellä pannulla, mutta onneksi tämäkin on niinku kiellettyjen listalla tää, että näitä ei ole enää, että se on ihan tuomittava teko, jos tuollaisen omistaa. Että se on vaan meillä museoilla ja tämmöisillä ministeriöillä. Mutta joo, tämmönen pakko päästä pihalle äkkiä, että tää on niin ahdistava tää tunnelma. Joo, mitäs tässä? Se kello on jo noin paljon. Joo, mulla päivä jatkuukin tästä, että taksi tulee hakemaan ja Joensuun kentälle kipinkapi Dubaihin lennetään sitten lentokoneella ja hoidetaan niin kuin meidän pitää vielä jatkaa tätä. Tähän ei ole vielä valmis tämä maailma. Et jatketaan tästä näin eteenpäin ja tarkoituksena on nyt saada kuitenkin hapenkulutus näissä urheilutapahtumissa nyt vähemmäksi, että onhan se sekin. Kaikki on poissa meiltä kai ihmisiltä. Jatketaan ihmiset ja kyllä me teemme kaikkemme, että meillä kaikilla on hyvä olla.